Hyvää päivää. Ja tällä kertaa ollaan täällä ulkomailla ja arpojahan sitä löytyi täältäkin. Eli niin kuin nokkelimmat jo arvaakin, niin kyseessä on Liettua. Ja tämä pääkatu menee tässä alla. Tällaisissa maisemissa, eli kaupunkihan on kaunas. Ja arpoja tässä nyt on pari kappaletta aluksi, lisääkin on tulossa. Eli nämä on aika halpoja pääasiassa. Täällä tässä on 1 ja 2 euron arvat ja voitotkin on sitten sen mukaisia, että 5 tonnia ja 20 tonnia. Voiton jako on tollanen, eli päävoitto melkein pitäisi saada, että missään tuntuisi. Palautusprosentti näyttäisi olevan 58. Samaa luokkaa kuin Suomessa. Tuo yhtiö näyttää olevan tollanen Olife ja saa nähdä, saako näistä mitään selvää näistä arvoideasta sitten, että miten näillä voittaa. Katsotaan, miten täältä paljastuu. Raaputuskolikko on Liettua 1 euro, mutta olettaisiin, että pitäisi löytyä 2 samanlaista. Olisi tullut 100, olisikohan se niin, että pitää olla 2 samanlaista. Ei tästä kyllä hirveästi ymmärrä. Joku 7 tuolla on myös. Kenkää, pukkaa ja kruunua. Tuskin tuollakaan mitään voitti, kun on noin iso summa. Jaha. Sieltä tuli 2 avainta, että voisi olettaa, että siinä oli voitto. Jätetään se summa lyhemmäksi. Voikohan näissä olla 2 voittoa, en tiedä. Tuskinpa on 2. Viivakoodikin on näköjään. Jaa, sieltä tuli 2 samanlaista taas. Onko tässä sitten tosiaankin 2 voittoa? 2 euroa, no se on varmaan sitten 2 × 1 euro. As. 1 euro ja 1 euro. Okei, no sillä tuli tuplasti omat. Ihan jääs. Panokset kovenee, tämmönen jalokiviarva. Palautusprosentti 60. Ja en sano mitään tämä kätteeksi, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Onkohan tää niinku, että nää tällaisia, mitä tässä kaksi kappaletta on tässä ylhäällä, pitäisi sitten löytyy tuolta alhaalta, eli minun symbolini, sinun symbolisi ja niin poispäin. Tähän tuo on muuten tää laminkin. Siinä lukee varmaan se sinun symbolisi. Ei vieläkään mitään.
hommatkin. En mä tietysti mitään väliä on. Siinä meni päävoitto. Ja sieltä tulee ilmeisesti voitto. Laitetaan sen nyt saman tien. Kaksi omat pois. Sitten tässä on jotain muutakin pelejä. Kaksi. Pitäisiköhän sieltä löytyä kaksi samaa hommaa vai? No 50 siellä löytyi, niin tuskin sitten kaksi riittää, varmaankin kolme pitäisi olla. Täältä tulee sitten 20. Ei. Olettaisin, että kolme samaa summaa olisi pitänyt olla. Koska eihän tässä ole 52 euron voitto voi olla. Mikähän tääkin on sitten tähän hevosen kenkä. Joo, sieltä olisi pitänyt löytyä tomaatti, timantti, niin olisi voittanut 20. Mutta joo, tässä pari aikaa arpaa ja jatkellaan näiden merkeissä sitten taas myöhemmin. Kiitos kun katselit, se on moro.